Gran Canarian pääkaupungista Las Palmasista on viime vuosina tullut trendikäs lomanviettopaikka kulttuurin ja muodin ystäville. Las Palmasia verrataan Barcelonaan ja Nizzaan, koska se tarjoaa niin rantaelämää, suurkaupungin sykettä, kulttuuria kuin shoppailuakin vuoden ympäri. Apollon kautta voit tulla kaupunkiin päiväretkelle tai koko loman ajaksi. Polkupyörän vuokraaminen on paras tapa liikkua kaupungissa. Las Palmasin pyörätieverkosto on Kanarian saarten laajimpia ja nähtävyydestä toiseen liikkuminen sujuu helposti. Muista ihailla kaupungin innovatiivista arkkitehtuuria, joka on muotoutunut viime vuosien aikana. Esimerkiksi El Teatro Pérez Galdosissa vanha ja uusi arkkitehtuuri kohtaavat omaperäisellä tavalla. Boerman Tower puolestaan on näyttävä viistorakennus, josta F1-kuljettaja Fernando Alonso on kuuleman mukaan hankkinut kattohuoneiston. Käy myös Mercado del Puertossa, yhdessä Las Palmasin monista kauppahalleista, jotka keräävät saman katon alle suositut kala-, liha- ja kukkatorit sekä trendikkäät baarit ja ravintolat. Tee kuten saaren asukkaat ja valitse seurustelujuomaksi kanja, pieni olut aitoon espanjalaiseen tapaan. Las Palmasissa on hyvät shoppailumahdollisuudet. Suurimmat ostoskadut ovat Triana ja Mesa y López, mutta parhaat löydöt tehdään Pikkukujilla. Täältä löytyvät myös monet paikallisista suunnittelijoista, joiden luomuksia myydään kaikkialla maailmassa. Tyypillinen espanjalainen tapa, jota ei voi jättää väliin, on torstaitapas Veguetan vanhassa kaupunginosassa. Klassinen ruta de tapas eli tapaskierros sisältää espanjalaisia herkkuja edulliseen hintaan. Las Palmasissa on useita trendikkäitä ja hintansa arvoisia ravintoloita. Las Canterasin lähikorttelissa sijaitsee El Novillo Presos, jossa lihaa grillataan avotulella viihtyisessä ilmapiirissä. Ruokailun jälkeen kannattaa vielä jatkaa iltaa kaupungissa, joka ei koskaan nuku.